puolesta. Ja mä saan kaikki ninjaluutit, eiks ja? Tapellaan siitä. Napilla ei ole tarpeeksi leveliä. Ei riitä. Pitäkää vaan kivaa. Pitäkää kivaa. Meneekö nappi juoksemaan jotain paskadunkkuja? Mennäänkö palaa lolliin? Joo. Mennään. Aika syöpästä hommaa. Se ei sitä valita cross-party-hommia. Ei. Voi olla vaikka vittu venäläinen ja pystyy pelaamaan lolliin. No davai ruski. Näillä mennään. Vedetään joku ihan vitu härö botlane. Juu. PRP. Video! Olale! Voi joku. Noniin. Vihdoinkin musta tulee kuuluisa. Olet kuuluisa, Harry. Olet veleho. Famous bitch. Back. No tervetulemasta. Kiitos. Mä en tiedä mihin varten 2 kaljaakin tohon pöytään valmiin. Ne on nyt lollikaljoja. Vie pois. Lollikaljat masentavaa. Hehehe, kuule Misaka, sä sit kun sä pääset sinne platinaan. Mä oon ollut jo. Kato historiat, saatana. Miten päästään pois? Joo. Kato historiat. Sä linkkaat mun. Historia on historiaa. Mikä se ois se hunkki tai honkki, jompikumpi? Missä te ootte? Hei, jätkä! Au, mä sain debussia. Kato kartalta. Oho. 0-100-100. Sieltä löytyy kaikki. Nimi taikka numero. Risken jauheen liha leikki. Nimenomaan. Jauheliasta olikin mieleen, että voisin käydä kusella. Samaa mieltä. Vähemmästäkin kusella. Tässä on pohjoisessa yksi patee suoraan. Mennään siihen. Voi että. Back. Baby. Supportti teet pillillä jotain mitä jungleja. Jappi botti tois. Kun ei näin pysty laittamaan. Ai niin jo. Mä menen kattoo. En vittu mekään. What is this? Samoin mosi vittu joka feilissä. Kuka otti ton typerän? Mikä vitu Frost Silveri?
vasta peittissä. Et tappanut niitä tarpeeksi. Ja voi vittu. No niin. Sitten mihin tuonne takas ylös vai? Kyllä. Selvä. Onks ne alhaalla? Mikä vittu käy ihan Oh! Ai että! Missä on hiileri? Missä on tankki? Tässä nyt yhden houseen no huhhuh. Siellä missä me ollaan menossa, siellä ei tankkeja tarvita saatana. Samalla kun meidän Totorakin on Nimellä tankki. Sen takia, että sä laitat, että pidä hengähdystauko. se oli ihan uusi pelaaja, niin me sanottiin, että ei sun tarvitse tehdä mitään, saada meidän tähän kaikki. Se ei tehnyt, katteli vaan vierestä mitä se alkamassa monta. Ritke juoksee joka vitu paikasta, hakee joku vitu... Miten oli noita... Lightning elementaaleita. Taas jotain paskaa silveriä. Mä menen Discoveran maailmaan. No siis, sä voit periaatteessa, kun me ollaan tää missioni tehty, niin sä voit discoverata. Siinä on aika ihan vitusti sen jälkeen. Jos sulla ei discoverat. Ei saatana. Tuolla olisi kivasti yksi bossi justiinsa, mutta me ei päästä sen. Kun mä vähän justiin mietin, kun tuo bändi on Jasu, että mä vedän Jediä. Ediä. Pitäis katsoa joku... Mitähän näitä nyt ois? Mikä toi ois Jedi? Alppa. Jedi. Jedi. Vittu. Kuka bännäs? Vihollinen bännäs Jasu. Ei, mä en oma. Miksi? Siis Jasu pystyy helppoa kohtaan. Kato vanha Platinasta vai Kertaa vittu. Matchin vittu 4.2 meni jo. vanha Platina. Kyllä on. Vähinnä teetkin täällä. Tämä. Single. Jos saatat Alkaa aliarvioida, kun se pinaa silmiin. Niin. sinne joo. Niin pientä, että pystyy vaan keskittyä peliin. Vertaa, että saatana ihmiset keskittyy chattiin enemmän kuin peleihin. Poisanataan ne kuoliaksi. Jee. Näet kannattaa sit pullota yksi kerrallaan nää satpaikkoilla nämä osat. Jos nää kaikki pullot. Joo, tässä on toinen gruppi. Tapetaan sen, mitä toinen gruppi on ottanut. PRP. Satana! Hilleri! Aleksi auttaa! Tankki, saatana! Pidä takaa. Mä suuttelet tänne englannista biisejä. Kai se. Mitä? Niin, paskuutterit tänne englanniksi biisejä. Meitä. Ihmet sä kuuntelet semmosia. Mä en tiedä, että tää on joku YouTube-soittolista. Painoa vaan nappulaa ja rukoon. Minä rukoan. Mitäs nyt? Sitten mennään tekemään tätä quest-opikkoa.
sinne agroon. Pitäkää hauskaa. Pidä akrossa. Tuone. Back. VV. Just kun pääsin, Miri sanoi muuten, että sitä jydyriä ei ole näkynyt, nyt se tulee saman tien. Niin, totta muuten, kyllä. Sitten tapetaan kaikki. Miks mun sperma ei hohone? Se on hyvä kysymys. Pidä se vittu akros, saatana. Se perätankki. Pöihin siitä. Ei aina kerkee kaikki alle. No ihmiset siitä spermaa hohtaa. Niin. Se on hyväksyvä kohtalo. Sä oot kuule aikaa siellä ees. Auttakee. Leikoja. Mikä? Rodi on vitu hyvä. Tesle talo. Tai itse asiassa Teari. Tää. No nyt Tää autan tuolla. päätti tulla mukaan. Mikä Glass? Kuulu vielä vittu vanhaa platina huutelee Glasseja saata. Mä oon muuten sellainen kertaakaan summana retkissä niin legitisti vaan uudestaan. Mennään sit tonne nyt proxymaan nyt tornion väliin. Niin vittu kun sä teet ottaa kousta. Näin mä oon sen Lexanin tarkoitus. What is this acro? Ai tänään Hextekin mennä skiniin. Se voi muuten olla hyvät naiset ja herrat, että vaan sitten tänä iltana jo pohdin. Jee! Mä pihalle on. Kuralla on. Niin. Sanoit juuri, että mennään uudestaan. No joo, mut edelleenkin saat kitu pari viikkoa sen pihan. Totana. Pitkä menee sinne vittu pöydän sisään istuttaa lammikossa. Hotellilla on Kuunnella sitä pappajaa vittu. vajaa, niin. Papaija. Mä sulle Vittu kun toi pappaja nää. bossi kuunneltais. Discover nigga. Missä nyt sit on? Kato kun mä pöllin tän punaisen. Se kuolee siihen pois. Tuu pois. Ei kun vittu toi on alhaa. Vittu ois Mennään tää toinen tekee. Ei vittu, varmaan mulla on joku Assassinate-mastero eikä vittu. Norsuja! Mennään muualle. Mulla pitäis olla se 50. Mulla on peissä. Vittu yritti ampua mulla enkä näyttää vittu ääni. Ei tehdä paremmin. Eikä. Ei ookaan kun tehdään näin. Mikä tuolla oli? Linkit oli toi E. Otat 2. Kuka vittu heittää tota kästeriä meitä? Minä. Sori. Taitaa ottaa kantum. Voitko potkia ton vittu? En mä tiedä pystyis tästä potkia. Ei pysty. Katsotaan. Ei pysty. Onks sulla muuten AD vai AP masterissa? AD. Mulla on HD Masterit semmonen. Koska en tiedä kaikki.
tason 3 naru. Nopea leveli. Tää on kuitenkin punasta kanssa. En mä tiedä mitä tapahtuu kanssa. Jaha. Gate-drop. Noob-drop, gate-drop. Koskahan Singeli saa muuten niin tuon reworkia. Ei se tarvi reworkia, se on ihan vitu hyvä. No sori. Ei mitään haittaa, mä yritän tässä muutenkin ihan pienessä määlyssä lähestyttään. Se tulee uudestaan se Gate-droksi sen. Luuleeko se oikeesti niinku, että se hukkaa? Aina mitään vittu sai. Vittu se menee! Haju ans. Koska me ollaan finnikumppaneita. Missä nää muuta? Pidä se afro. Maistus mullekin. Vielä polttaa. Niin me ei. Kun se hukkaa, mitä se kuolee. Miten mä oon oikeesti koko ajan nää vitun jäljessä Expo? Mä en tajua. Paitsi että sä oot mua edellä hetkellä. No kun noi on meitä ja te olitte kaikki mua ennen neloa. Onko se joku niinku automaattinen, kun otat teeman, niin sä saat paskempaa expoa? Kuolit sen Miri. Ei, kirjoitin vielä. Ottakaa tavarat siitä. Kassit kantoon. Mä katso tuon. Mennään tonne vaikka. Tulee kondem. Ei tuu. Joo, menkää vaan tutkimaan. Ei tossa oo enää mitään sanaa. Lähinnä, et Venäjällä et bossissa pavnaa sun muu. Jee! Miten me saadaan puskettua tätä leiniä? Vittu, ne on ihan helisemmäs, kun ei ne tiedä mitä ne tekis. No ihan peloissa. Niin. Pelaaks te niinku blind pickia tai draft pickia? Draft. Rankedi! Mut me draftattiin Singed Teemot bottileiniin. No okei, on se niinku loppupelissä niinku. Aika No turha. joo. Ei se nyt niin Mut kun me saadaan... No... Sanotaan, et... En mä tiedä. En... Molemmilla poison hidastus ja blindi plus, no mikä nyt on tää flippaus. Mut kuitenkin on tää silti, kuolemaan sen. silti aika paska. No joo, kun Teemon AP, niin ei se voi. Se on mut kuinka vielä AD:tä. Ja mä teen vähän se mitä onkin Oh, tästä fuck. vielä. Mä teen nimittäin Emergency mission. Onks se Mennään niinku vittuun. AD siinä? Niin kauan, kun siellä on lähes hittejä, niin mikäs siinä? Arvaa se melkein kuoli. Bossi, se main bossi spawnaa. Eli kaikki mennään tonne, mihin mä laitan ton markin. Menataan kaikkia gruppeja, se tulee. Vittu mä huusin. Mikä on?
Miksi se Jydyri mennyt sinne? Kun se on Aatrox. Mikä? Tää saa just niitä 280 aseita. No mitä tapahtuu? Ai. Mihin ne kaikki puoleen? Aatroksi kuoli tornilla. Ei vittu se... Ei! Joo. Kuin tyhmä pitää olla? No kun Miri flingas se sinne. Pitääkö tää niinku hankkia omalle klassille tätä paskaa? Tuoks tää hankkia muille Ei, kun se tulee, siis tulee ihan randomilla kaikki luut. Joo, no sitten. Et tässä nyt meidän pitää valita sitten yksi teleporttari tän bossin jälkeen mihin mennä. Ja meidän pitää se bossi hoitaa sieltä. Ei hitto. Paskaa sit tulee. Mitäs tän ulti tekee? Antaa. Resistä ja kaikkea vitusti. Vitun regeni ja kaikkea. No, nykyään. Mut ei moment. Ei. Ennen se taisi antaa, mutta enää ei. Mikä on tärkeä niin? Singeri, siis ulti, kaikkea mahdollista stattia boostia. Kivaa. Ja Tää on Aatroksi tuli. Minä on vähän sieniä kuule Aato. Vähän tattei sinne, tän tänne. Nähän tulee ihan tappaa, mut saadaan Eli kun ollaan tää bossi tapettu, niin mennään siihen Ice-teleporttiin. Ei Okei. vitun Aatrox. Saatan, että sattuu. Tässä ei tarvii mitään muuta tehdä kuin hilmaa oikeesti. Ja sit kun ollaan siinä bossissa, niin ädit aina ensin. Ihan sama mitä ädeises ympärillä spavnaakaan, niin ädit lukee aina ensin. Ei jää. Jos on tää pohjoinen. Pohjana. Joo. Siis sama. Mitä vittua? Kuinka sä Ädi. Ädi vittu! Riittääkö? Vittu mikä tankki. Kuinka Roosen malli? Juu, mä teen kairuksen. Oi vittu. No me otetaan tää homma. Se topis vähän bileet. Kato vielä. Tappaa bossin eka ennen kuin tappaa sen krystallisen takaa jäädit kans. Kuka nyt vittu käytti sitä LPtä? Kui vitu kehari pitää olla? Ja nyt pikku kristalli vai? Missä kaakero? En tiedä, mä otan tän. Miri. Mä sanoin, että mä kirjoitan vielä. No niin, ne kuuli sen. Loppu se chattailu. Pelaaminen. Fokus, leidikin. Kirjoitatko se Reidille viesti? Tätä kuunnelne! Loppu se saatana off-tankista ankeleiksi. Farmate. Ei varmaan.
editboxalta. Jep. Koska joku vittu ei halunnut tehdä mitään. Saatana. Saadaan mitä meidän bossia taas. Sitten mennään vaan auttaa muita. Lähetään kello tai myöhempäivä. Hehe. Nyt pitää noin 2 vikakristallia tuolta vaan. Ja näitä ei tappaa vielä kun näis vaan. Sen bossissa ei oo mitään kummosta. Siinä tulee vaan aika paljon AOE-damakea justiinsa. Väistelee vaan AOE. Mennään meidän tietysti täällä ihmiset saa hiilata. Tuo Makoto vittu huusi, et se ei halua tulla tänne ja nyt se vittu. Niin kun mä rupesin dissaa sitä. En oo ollut koskaan näin kaukana. Ja me... Noniin. Ketä se nyt saatana mun kiloja alas? Jotain tankkia. Tästä tulee sit samanlaisia normi Google Libraryssa. Siinä vikas bossissa pitää tietty määrä mennä näihin palleroihin. Nää sattuu just ei saa aika paljon. Joo, edit taas. Oh! Ja sitten jos kuolee, niin saman tien vaan respawnaa ja juoksee takas. Tai sitten joku kiva healeri ressaus. Kiva healeri. Vaarit vähän liikaa. Älä nyt. Meillä on niitä 2 kummaa. Vittu nää oikeesti tappelee tankin agrosta. Kui vitu veharinen se pitää olla? Mä oon palainen. Mä oon toinen palainen. Vittu olkaa molemmat palainen. Saatana. Pitääkää joku yksi agro ainoastaan. Mitä vittua? Siinä oli blindi. Näkö kun on? Se oma tiimiin saatan täynnä kehari ei tarkoita, että muiden tiimit tekee. Kyllä tää läpi menee, kun tää on päästy tähän asti. Se eka face on kaikista vaikea. Tai siis toka face, kun on kaikilla omat bossit. Yleensä kusee siihen just. Minä? Oh. No niin, kusee. Toi. Ettei sen mahtolla. Timo takaisin jauhelihan eteisen lattialle sen jälkeen. Jättää tosi hajuana. Löytää kotiin. Ja nyt mä yritän keskustella molemmat. Eli se lähti. Jos häneltä mun statikin kautta, mä laitan eroon.
Kävi kuitenkin Pitäis olla sanotaan. yhtään merkitystä. Ei siinä olekaan mitään muuta kuin se, että kun on sen raidin liideri Mikko, niin sitten mä haluaisin, että se raidin liideri pysyisi siinä niinku Free-Company. No näin. Annat jollekin muulle vaan. No, sepä se. Ei kaikki halua. No, sanot, että voi, mä oon liiderissä. Ole nyt, hei, kiinalainen hiljaa. Koitetaan olla semmosia ystävällisiä, pistä Suomen maan ylös ja... Ei saatana! Näytä nyt saan todellisuus sinä. Put it down! Sano niille, että vittu, joudutte mun perästä vittu ootte siellä. Eli mitä sanaa vaan... Huudat Suomi on vapaa maa! Mitä vittu tuo luksi tää? Jee. Sitten turhaa luu. Gatron. Ahri. Oh, tankkering! Joo, no vittu se on Kyllä, monta. kiitos. Oliks tää tässä? Joo, nyt voi mennä pihalle tästä. Mutta ei meidän kannata lopettaa tätä. Mennään vaan. Ohohoho, Parro akkarasti. Niin hajotikka. Kato, tossa on bossi vieressä. Hakataan se. No niin, siis aloitetaan. Onks tää alhaalla? Joo. Jumalauta. No joo, joku saanut paladinin aseen. Miksi men tonne alas pääsee? Mitä vittua? Pitää mennä tohon nänniin, punaiseen nänniin. What? Tässä mistä pyöri. Ihan niinku äiti nuorena sanoi. Niinku ylös. No joo. Ei jumala. Ei vittu nänne. Siellä oppii paljon asioita. Sehän sanottiin, että pistäkää kädet taskuun ja nussikaa ilmaa, jos ei muuta tekemistä. Täällä on mukaan joku punainen nänni. No on tää, missä me ollaan. Naattia tänne koko ajan. Seuraa nännejä. Niin. Mä voin päästä muualle. Ei oo meidän vika, jos sun nänne ei oo punainen. Mä oon nähnyt muita nännejä, en mä tiedä punaisia nännejä. Tässä. Onks Vernolla punainen? Sillä on ihana Hiljasti. pinkki. Hiljaisuuden merkki. Kyllä. No tässä se voisi lentää. Haha, Violetti. Mato. Hieno nimi. Vittu. Violetti Mato. Tuute tänne bossille. Niin. Menkää vittua se kiinnostaa. Ei voi. Ei voi ottaa tää kuplaa sisälle. Sä oot muuten Tää nappi vähän hypätään. perässä. Eikä oo. Ei juurikaan. Mä menin tän jälkeen sit syömään, mutta Ai jaa. tästä on yhtään mitään. Ei se oo tarkoituskaan. Kato! Mä murhaan ton Väinön. Mä murhaan vielä ton Nautiluksenkin. Se saa heusta. No. Se tulee! Psych! It was a prank, bro. It was a prank. Ja periaatteessa me voidaan aloitella, tai ei voi. Missä Sanna? En tiedä. Mene nyt sinne Santanan punaisen markkiin. Yritä koko ajan. Älä nänni aattele, nyt on markistakin. Mitä nyt mä heitin? Mulla on aika hyvä suunnistustaito. Se on korkealta. Löysin!
joku meni. Avaavat meitä. Taas sitten melkein samalla kuin sääsönäkin. Nurssissa. Joku itke. Nice pull bro, nice pull. Me itketään. No, vittu paska netti. Hankki saatana SSD. Vastaa SSD. Nimenomaan. Tuo. Jumalauta. Eka kertaa meijät kannetaan. No jep. Pakkoja. Mikä teidän ränkki mukaan, hä? Känni. Challenge. Olisiko tuo challengeri? Millä sä puhut? Mä tuon vaikka perseessä. Minun ninja-tankille. Näkö väärikuvilla. Tästä pitäis saada. Atsi. No. Se on poissa. Nois. Mitä? Mitä me tehdään? Pois. Tehdään tää feiti tästä vierestä vai? No, mä tuun Joo, takas sinne. Dame. Minä hiilaan. Sinua kun kaikki muut lähti pois. Vittu Verno nyt. Ei! Mitä? Nyt satana kuole paskiainen. Brum ja brum. Run ja bro. Kuole. En kuollutkaan. It was a prank bro. Just a prank. Jotta näyttää vähän heikot juosta karkuun. Kaikki on vaan poissa. Pitäis muutama nappi voisin buildaa tällä. Vois mennä kattoo mitä luuttia saa. Mikä? Jalkalässä, mikä vittu champi saat sitten? Singeri. Supportti edelleen siinä. Siis, Rodi. Sit sä voit Abussi. pildaa loputankki. Joo. hei tossa on paisa, tapetaan niitä. Mennä hakkaa paisaa, come on. Mikä kaikki lentää tänne? Kaivaa! Tästä saa kattoo, että luutti on tullut. Mikä tää ensimmäinen NPC on? Onko se niinku... Tää Picker Floxi, niin sille vie ne kaikki arkut. Jumalauta makrohuutama. Niin paljon materiaalia. Joo. Jumalauta, inventori tulee ihan täyteen. Jos mulla on näin vähän helaa. Et niinku periaatteessa ei tässä enää mitään muuta kuin juoksia noita paskafeitteitä tai sitten venäläiset bossit spawnaa. Nami. PRB. Jaa. Miten vitus me viedään tätä matsia näin paljon? Me kannetaan näitä. Nyt on tätä. Kuule. Nyt nugetti hiljaa. Mikä meni on? Oot ihan väärät menettä.
Täällä vaan kerää nodeja vai? No, missä on lähin paskanode? Sinne mennään. Kyllä. Vittu se ahri tulee sen. Backs. Dankeschön. Tapaksa ne kaikki. Näytän kyllä. Se tarvii sokatti sua enemmän. Mä hakkaan se Vladi. Tää class vihollisella on. Tää vittu kämppejä. Onks nyt AP tai AD? Vladi, Aatroksi, Ahri, Nautilus ja Veine. No vittu MDtä ostat vaan. Ja vähän tormeille. MR. Magic Resistance. Armori ja Magic Resist pitäis tasapuolisesti. Aatroksi on nykyään pelkkää niinku AD-damagea. Mitä onks Aatroksi semmonen? Nykyään. Sitä on vähän muutettava. Just Ei vittu. Kaikki sanotaan on tehty paskaksi. Aatroksi oli paska ja sitten tehtiin vähän paremmin. Niin jollekin olisi melkein täys gearsetti jo. Oikeesti mitä tää pasvuuttari on? Miksi tää soittaa? Shannon pohete anna hette on. Vittu mitä sieltä on? Kato kun mä syljen näitä vitun nuolia siihen. Kato kun mä tapoin sen. Juokse vaan nauti vittu, sä et pääse karkkuun auki. PRP. Mikä vittu tää on? Ilmanen Vladi tuossa midessä. Jee! Tyhjä aari. Okei, nyt lähenee liikaa. Hei, mulla on kohta Seraph Expressi valmis. Expresso siististi. Vitun kikkelis-kokkelis tosta. Ai niin, toi mana. Niin. Moottoretti on kuuma ja niin edespäin. Te oot kuuma. Niin. Great minds think alike. Nappiken näkö yks finni veli. Kyllä, mä oon yks finni pieni pelissä. Niin. Finnin veljet. Varmaan noin meni vittu yksin tohon Baronille. Kato Se kun pieni vitun Baron. Ei kun se on se ihan nasori. Hyi. Mulla on sen hammasaseena. Mitä vittua sä oot 7-6 kuitenkin? Mä KS sen ihan vitusti paskaa tosta. Varmaan se tuli vittu smite eikä se saanut sitä. Ihan kuin meikäläinen. Jep.
Ai on, just mä sanoin, miksi kukaan... Feeder. Okei, se vitu nauti tulee. No Aatrox. Eikö sä pysty 1v1 mua vastaan edes vittu paska? Vittu Teemo vaan paintaa ja tosi. Nauraa sillä aina kun vittu juokset. Kyllä. Spämmi vähän Master Emotea siihen päälle. Sikapani kettu paistui saman lettuun. Eiks tuo Makato suomalainen? Oh! Mä sain kuulla, se on toi... Mikä kukaan nyt se on? Mun raivali silloin kun mä olin vielä missä Karelka, niin... Eikö se Mikoto? Mihin sä miritaat? Kirjoitan. Niin just. Milloin aukeaa taas toi... se... bossi? Milloin se bossi voi mennä taas? Oh, siis toi mihin me äsken mentiin. Joo. Se kai ihan randomilla spawnaa. Pieni kummi. Jaa, linnulla leikitään. Vittu turvallinen. Auta minua. Hyi. Niin. No täällä mä vaan Bessissä kerännyt rahaa. Niin, vittu. Ollaan vedetty ihan vitulloisia teamfightteja täällä koko ajan. Sielläkö ne hakkaa? Tukyti. Täällä hakkaa lihaa vai? Hakkaa tahtia. Sisälihaa se hakkaa. Pystyy ratsasta. Eikö? Ei. Paskapeli.
Jääkin trolli on. Ei. Kato, 2 inhiä lähtenyt näköjään, niin sillä aikaa kun kirjoittanut. Sori Nappi, että on vähän mennyt tällaisiksi säätämiksi, kun mä FC-hommia tässä. Ei se mua kiinnosta. Saat kusipää kaiken järjen mukaan. Niin, no senhän sä nyt tietysti mun... Niin. Saat bannit vittu lolista, niin. No sitä mäkin periaatteessa toivoisin, vittu tää on niin paska peli. Kannattaa pelata. Missä mun healeri on, kun sitä tarvitaan? Toimenkin tuu hajoilettaja kanssa. Varmaan tän Mattin jälkeen näin. Terveydet ränti. Mikä se Se oli mun viestiä, niin. Onks tää ketään? Mistä on tees? Täällä on missä 2 Me healeria. ollaan täällä Marseilla. Niin, tuolla kuuhemakkara. Puuhema. Afromakkara. Mahetukkara. For your information, mä ajelin tänään pallikaravan. Hyvä. Ja heitit jauhelihaa vessapäin. Niin. Joo. Tarviko meidän tietää tätä? Tää on ihan hyvä tieto, koska nyt mun ei tarvitse lähinnä- ajaa ritkeen pallikara. Lähinnä sen takia mä sanoin, kun mä kutittaa harvallisesti tällä hetkellä. Niin Että sä heitit jauhelihaa niinku vessapäin sen takia. Niin, sen Niin. takia. Sä olit niin vihainen siitä, että sä No ajat niin. Mikä vittu Aatroksi sieltä lentää? Healeri. Varmaan se voitet. Varmaan mä sain Aan tosta. Pankistaan se. Niin. Oot vaan niin paska tankki sitten. Katsellaan myöhemmin lisää, mä menen syömään. Joo. No vaiha saman tien DPS Classiin, niin ei tarvitse olla tankkistanseessa. Pystykään mistä vaan ötökästä periaatteessa olla satiainen. Joo. Jos sä vaan päättää, että sä haluaa asua vaaran välissä, niin Ei. Ei Kärpänen jää sinne. Ei siitä tuu satiaan, jos se menee suoraan väliin. no mistäs muuraalaiset yhtäkkiä päättää, että joo me astan täällä. Sitten ne tekee pesänsä, mutta ei niistä tuu satioisia. Ai jaa. No, mä vedän kaikki akrot. Ska vittu. Älä kuoli. Vittu pitää ite pelata tankekuutta. Kuolema iskee! Onks Ritke muuten ostanut uutta Zeldaa? Eiks sulla Wii? Mä en oo... What? Mikä toi oli? Hirveä peli, hyi vittu. Se on niin kamalan näköinen. Mä oon kaveri pelannut. Tää naapurilla yhteensä. Naapurin lapsen äiti. Ei. Entä Mulla ei sisä? tietääkseni oo lapsia. Ei vielä. Vai isänpäivänä, kun joku lapsi tulee oven taakse. Isi! No siis me taas yksi päivä laskeskelin silleen, että niinku, jos kaikki eksat niinku ynnäis niinku taulukkoon, niin alkaa pikkuhiljaa olla niinku silleen rajamailla, että enää ei niinku, ne ei voi yllättää mua periaatteessa. Ullatus! Mitäs Mä ne ollaan karaoke-tapaukset? No vittu, ne alkaa olla seniirejä jo, ettei ne Ai niin. lapsia voi saada enää.
Alkaa olla Sinias kuule. Ai Verno. Jätit naises kuolemaan. Nyt tuntuu. Ihan nais. Saa vähän tilaa hengittää nyt. On hetken aikaa Nyt mä nyt hiljaista. pysty vaihtaa. Come on. Näin. Eiks me tota alas vai? Tappakaa se mulla agrami. Juoskaa pois vaan. Kuole pois, paska. Ei sit saa mitään, kun tapatte se. Onko näin? No, joo, ei se ei mitään aarrearkkua droppaa. Ja akrootta se on vaan nähtä. Mitä jos me oltais tapettu se ja sit ois tullut se ultimaattinen bossipeitti? Mieti sitä. Kuole. Mikä tää on tää Suomi Linkselin yhtäkkinen avautuminen elämästä? Mä vittu pissin sen muteelle, vittu En tekis mä mieli tiedä. niin avautua sinne, et vittu sä oot paska ihminen. Jotain ahistaa nyt hirveesti ja se pelaa Mitä? Final Fantasia. Kuka? No en mä tiedä, vittu. Mä oon sivusilmää seurannut mitä nää avautuu tää vittu. Joku ei vittu pysty lähteä kotoa, kun sitä ahistaa ja... Mun elämä. Yhteen Nyt aikaan ne- kukaan ei puhunut mitään ja sit yhtäkkiä ne puhuu, että kuinka on masentunut ja niin monta Nyt ne parantaa vittu maailmaa täällä. Missä Ärsyvää. kuka vittu parantaa No missään? tää vittu on Suomi-linksellä, tää Finlinksellä. Kaikilla on jotain mielenterveyshäiriöä sun muuta vittu nyt yhtäkkiä. Ja tulkaa nyt tänne ylös. Kaikilla on paha mieli. Missä oot? Missä? Tänne näin. Saatana. Mistä te ootte? Me ollaan täällä Nirhaajan kanssa jossain. Anne sä oot tuolla. Hiileri tänne. Verno, hiila. Mä tankkaan. Mä olen niin paljon Meidän tankista apinoita. ei ollu mitään vittua väliä. Paska. pitäis Hei, ottaa. tulos bossi. Missä? Ei ole, nyt otetaan tää. Tuolla. Moro, mä menen tonne bossille. Ei tapa apina! Niin, vittu apina alas. Bye. Nice knowing you. Tule tappamaan viin. Tosta pääsee sinne hyppäämään. Rampi! Vai onko se jo vanha juttu? Harambe ei oo koskaan vanha juttu. Liian nopeesti. Harampi elää ikuisesti sydämessä. Sitä Sinne saa meni. kun ei Sinne meni leivonpalli. Ootte sitten vieläkin tappamassa? Mitä te teette siellä? Tuko tänne bossille. Tuu Depsi, Miten me nää Harambe pärjätä ilman kuolee? sua! Voi nyt vittu teidän kanssa. Menee kaikki bossiluutti vittu ohi nyt, kun te tapatte jotain vittu apinaa siellä. No ei se siihen vaikuta, että sä et oo täällä. Täällä on porukkaa vittu, vaikka kuinka paljon täällä bossilla. Tullaan kohta. Alas tulee nyt se. Mikä Saadaan bossi tää. siellä? Ollaan mato. Vesimato. Sitä on se vielä. Ei oo toi vesimato, se stondaa ylöspäin. Hyvä, että jos tondaa. Nice. Eli tohon punaiseen nänneen. Mä laitun sulle Zoomatta saatana polvi. Zoomatta sitä mappia niin kovasti näette se ton nännin siellä. Seuraa makkara. En Jep. mä nännejä seuraa. Ja muutos tän jälkeen. Joko sitten Sun pullos. ääni hävis. Mitä tää Mun jälkeen? ääni hävis. Miet. Äänen murros. Pullat. Joku pullas. Olemme tulossa. Vittu kun öljypulli. No siis tässä kyllä kestää, täällä on niinku yksi full group periaatteessa aikaa. No nimenomaan. Nopeasti tuuttani kärkättä.
Katooksa mun pyllyä sitten? Tää. Mikä tää? Mä en tiedä mikä toi oli. Mikä tää on? Tää on My Rage Snail. Mä olen näkymätön! Joo, kun hipellä niitä etanoita, niin muuttuu näkymättä. Typerä. Ai siellä joku tankkaa jo. Saatan. Tässä on muut lähtää. Oi, ei. Mitä sä otit? Mitä mä Mä en liikkunut. Eikö minäkään, mutta... Ei, Stealer. Sanokaa yksi kappale, mikä on parempi kuin Outcast, hei. Mikä nyt toi? Missä se on? Dingon nahkata. Pakkanen tyttö. Rick Astley, never gonna kick you out. Miten tää pääsee pois? Täällä on jossain se pympylimörsky. Missä se pystyy? Kaikki vaan seuraa tätä hohtavaa spermaa. Missä se on? Eikö me tuu tästä vasta? Mä käyn identifyaan mun lootit ja lähden vittuun täältä. Sieltä pääsee. Alas. Alas. Mitä vittua nää oikeesti avautuu tää vitu Link's Mä en tiedä. Siis mitä vittua? Tää kohta varmaan poistuu. Tässä on kirja päästä. Tässä on taas kirja päästä. Se vaan niin suomalaisia. Nyt tää yks avautuu alkoholisesti isä puolestaan täältä. Perus perjantai baarissa. Oh. Final Fantasys. Onks mäkin oikeesti tällainen aina kun mä oon humalassa? Ritke, Kerro. mä sanoin, että se olisi pitänyt nauhoittaa se vitun Totorakki juoksu. Vittu, sit sä näkisit Mä en oo minkälainen sä isä olet. puolesta puhunut yhtään mitään vettä. Onks sulla paha olla? Kyllä sä voit meidän avautua, me ollaan sun ystäviä. Mä en tiedä onks mun isäpuolta. Ihan totta. Ei sitä koskaan tiedä. Ei, niin. Mitä? Ah, mene. Jos äiti on pitänyt hauskaa yhtenä viikolla. Joo, lähdetään pois. Mokka. Pats. Mokka. Mitä? Moi moi. Hei hei. Niin kellekään kaikki Rakuunalle ja Ninjalle tuli taas luuttia vittu. Rakuunalle tuli beltti. Vittu tää mun Rakuun näyttäis purkuun. No niin näyttää mun... Katso tuli Black Mockelle hanskat. Ai saatana, aika mustaa hommaa. Oh, kritti detti spell speed. Mm.
Mitä vittua? Maistuu vähän. Oh! No niin näyttää mun Black Magekin nyt ties purkultaa tää sen puolen. En näytät sinäkin, ettei sen. Mä en oo ehkä paras sanomaan. Niin sinäkin jauhelijan kanssa. Älä sotke jauhelihaa tähän! Kelkään muulla mä sanottiin. Tuliko tankille? Tankille taas tuli. Ringi. Kritti skill speed. Not bad. Se on oikeastaan ihan jees. Taasko mennään sinne? No en mä kyllä varmaan jaksa. Perseestä. Äiti veti perseeseen. Mitä me sit tiistaina pulua hankkataan? Mitä? Mitä puluja me hakataan tiistaina? Seppo vai? Seppo tai Tordani. Mennään Seppo. On semmonen kuka ihmiset osaa. Mulle se on ihan sama. Ihan sama. Tykkäätkö mun Black Mage Glamourista? Kyllä. Onko se niinku glamouri tai? Se on vittu glamouri. Kato. Kun on appsit siinä. Tee pose. Kukkuu. Nyt näkyy. Vittu mitkä pienet silmät. Anna mäkin pyörän. Oh shit! Too much. Oi vittu. Buffalo hattu. Tota ei saa mistään enää, eikö se mennyt näin? Joo, ei tätä saa varmaan. Glamoroiset tommotis. Tää vielä kameli jalkaa. Taas on kyrjät sentään. 50 leverulle. Vittu kun joutuu odottaa joku vetää mun kanssa 50 leverulle. Tule, vedä. Pitääkö raaputtaa arvat nyt? Raaputtamassa arvat. Ai niin. Onks muka 10 tai 11? Ei ku ihan normaalit. Laitoin applicationi sinne Voi. kärpimeen. Oi vittu, joku meritorka vittu. Torka. Hyvä sana. Tervetuloa takaisin. Vittu on tuolla. Kärpele nyt. Helpompi hengittää. Lakia et on nukkuu samaan huoneeseen. Tuu vetää 50 level rulettia. Pulkassa vai?
Kyllä. Saas tunnin päästä paskapeli. Eiku vittu se vasta huomenna.